olette molemmat viime päivinä esittäneet jyrkästi toisistaan poikkeavat näkemykset siitä, että pitäisikö Suomen työperäistä maahanmuuttoa lisätä. Jussi Halla-aho, sinä et halua helpottaa ulkomaalaisten tänne töihin tulemista ja sinä Kai Mykkänen puolestasi haluat. Perusteletteko lyhyesti kantanne, jos vaikka Jussi aloitat? No nyt pitäisi ensin selventää, että mistä puhutaan, jotta puhuttaisiin samasta asiasta. Silloin kun me puhumme ulkomaisesta työvoimasta ja varsinkin saatavuusharkinnasta, niin me puhumme EU- ja etäalueen ulkopuolisesta, useimmissa tapauksissa kolmannesta maailmasta tulevista ihmisistä. Meillä on tällä hetkellä jo 500 miljoonan ihmisen rajattomat työmarkkinat EU:ssa, jonka osa Suomi on. Jos me emme pysty houkuttelemaan osaavaa työvoimaa edes muualta Euroopasta, niin on melko naivia kuvitella, että ovien avaaminen johtaisi siihen, että muualta maailmasta vyöryisi tänne osaavaa työvoimaa, eikä halpatyövoimaa polkemaan palkkoja ja aiheuttamaan sitten muita maahanmuuton negatiivisia lieveilmiöitä. Tarkennetaan heti siis tässä kohdassa, niin kuin halusitkin eritellä, niin jos puhutaan huippuosaajista tai duunareista, matalapalkka-alan työntekijöistä, niin kenet tai ketkä toivottaisit tervetulleeksi Suomeen EU:n ja etäalueen ulkopuolelta? Niin, nyt kannattaa ehkä keskittyä näihin ongelmiin, joita liittyy EU- ja etäalueen ulkopuolelta tulevaan maahanmuuttoon, esimerkiksi Ruotsissa, joka... Puhutaan siitä kohta, mutta tässä vaiheessa halusin tietää ainoastaan sen, että kenet toivottaisit tervetulleeksi? Minun mielestäni maahanmuuton, sen ei ensinnäkään pidä olla laajamittaista, lähinnä sosiaalisesta ja yhteiskunnallisesta syistä. Ja taloudellisesti tietenkin sellainen maahanmuutto on toivottavaa, joka on kustannusvaikutuksiltaan neutraalia tai positiivista veronmaksajan kannalta. Eli tervetuloa huippuosaajat, mutta ei välttämättä matalapalkka-alan työntekijät. No jos sen näin haluaa muotoilla. No niin, ja Kai Mykkänen, sinä haluaisit tänne sekä huippuosaajat että matalapalkka-alan työntekijät kaikki, koska haluaisit tästä saatavuusharkinnasta eroon. Kyllä tämä työperusteinen maahanmuutto kyllä toimii Suomen eduksi. Mä oikeastaan kysyisin sitä, että kun meillä on 5 vuoden aikana tullut aika tarkkaan 30 000 ihmistä työperusteisella oleskeluluvalla Suomeen ja työn perässä tulleista 90 on Suomessa töissä, siis selvästi isompi osa kuin itse asiassa meidän koko työikäisestä väestöstä, josta vain noin 70 on töissä, niin minkä osan näistä 30 000, kun Jussi on aivan avoimesti puhunut, että pitäisi kiristää ja vähentää tätä työperäistä maahanmuuttoa, minkä osa jättäisit pois ja ketkä ryhmät, koska kyllä se, että meillä on 30 000 tullut, joista 90 niistä, jotka edelleen on maassa, niin on töissä, niin kyllä sillä on ihan merkittävä osuus itse asiassa siinä meidän työllisyyden kasvussa, verotulojen kasvussa, joka meillä tänä vuonna näkyy ja osaltaan mahdollistaa myös sitä, että siellä oli olevassa selvä kysymys tämän sisällä, eli ketkä heistä ei olisi pitänyt tulla tänne? Niin, täytyy toisaalta muistaa se, että Suomi on, jos mitataan työllistymistä ja riippuvuutta erilaisista tulonsiirroista, niin Suomi on Länsi-Euroopan huonoin kotouttaja. Meillä on erittäin heikko työllisyysaste vieraskielisillä, siis muilla kuin suomen- ja ruotsinkielisillä ylipäätään, ja ennen kaikkea näissä EU- ja etäalueen ulkopuolelta tulleista, köyhistä maista tulleilla ihmisillä. Mutta nyt puhut vähän eri asiasta, kun Kai puhui niistä, jotka ovat töissä. 90 niin, heistä, jotka ovat työn perässä niin, tulleet. On tietenkin hyvä, jos maahanmuuttaja löytää itselleen töitä, mutta se, että maahanmuuttaja on töissä, ei sekään itsessään välttämättä ole vielä kustannusneutraalia yhteiskunnan kannalta, koska jos hän työllistyy erittäin matalalla palkalla, joka ei kata hänen menojaan, hän joutuu turvautumaan myös tulonsiirtoihin, jolloin se nettovaikutus veronmaksajalle voi olla negatiivinen, vaikka hän kävisi töissä, vaikka hän maksaisi veroja. Ja tämä on juuri ongelma kouluttamattoman EU- ja etäalueen ulkopuolelta tulevan työvoiman maahanmuutossa. Jatketaan nimenomaisesti juuri tästä asiasta ihan kohta, mutta katsotaan tähän väliin, millä tavoin tällä hetkellä Suomeen voi tulla Euroopan ulkopuolelta töihin. Ja EU-alueeltahan tänne pääsee töihin vapaasti. Nelikymppinen Dibak Bandari on töissä helsinkiläisessä henkilöstöravintolassa. Alalla kärsitään työvoimapulasta, joten työntekijän saa palkata vaikka Nepalista. I'm searching for the peaceful country and the better future for the children in the developed country. Then I find the job in Finland and then I move to here. Uudellamaalla saatavuusharkinnasta on luovuttu esimerkiksi keittiöalalla. Tarjolla olevaan työhön saa siis palkata tekijän myös muualta kuin Suomesta tai Euroopan talousalueelta. Näin on tehty vaivihkaa muillakin aloilla. Uudellamaalla saatavuusharkinnasta on vapautettu myös tarjoilijat ja siivoojat. Pirkanmaalla puolestaan hitsarit, kirvesmiehet ja koneistajat.
Turussa taas kokit ja kuorma-auton kuljettajat. Lapissa matkaoppaat. Nepalilainen keittiötyöntekijä ei enää halua palata. Hänen unelmansa liittyvät nyt Suomeen. My dream is to operate a restaurant business. Nepalese, yes, of course. Saatavuusharkinnasta luopumisesta päättää paikallinen TE-toimisto. Viime vuonna EU:n ulkopuolelta tuleville myönnettiin noin 7000 työperusteista oleskelulupaa. However, it is difficult for 3-4 months due to the very cold. We are very enjoying in the summer. That's why we forget the 3-month cold. Niin jatketaan nyt tästä saatavuusharkinnasta. Eli viime vuonna Suomeen tuli noin 7000 työntekijää Euroopan ulkopuolelta, ja jos saatavuusharkinta poistettaisiin, niin TEMin hallitusneuvoksen arvion mukaan tänne tulisi muutama tuhat työntekijää lisää. Ja jos nämä työllistyisivät matalapalkka-aloille, koska kuten Jussi sanoi, niin huippuosaajiltahan tämä saatavuusharkinta on jo pois, niin kuinka paljon hyötyä heistä Suomelle olisi? No se ei mene ihan näin, koska esimerkki Oulusta vaikkapa, niin Vaimo Oy-niminen IT-yhtiö etsi IT-ammattilaista, ei siihen tehtävää löytänyt. Sitten löysi pakistanilaisen maahanmuuttajan, joka oli siivoajana. Ajattelin, että tässähän on työluvat kunnossa, avot, mutta jos on siivoajana alaisesti Suomessa, tarveharkintaa ei sillä alalla ole Oulussa, mutta sitten IT-alan ammattilaiseksi työllistyminen törmäskin tarveharkintaan eikä onnistunut. Et meillä IT-alan tutkinnon omaava ulkomaalainen ei välttämättä voi itsessä nousta arvoketjussa asiantuntijaksi johtuen tarveharkinnasta. Tämän tyyppisiä esimerkkejä tarveharkintaa aika lailla tällä hetkellä tuottaa, varsinkin kun kysyntää on todella paljon. Ja totta kai tämä byrokratia on, ikään kuin me tehdään aukkoja tarveharkintaan, niin kuin tässä insertissäkin kuultiin, mutta mun huoli on se, että se kyllä on osa sitä syytä, miksi meillä on 7 kuukautta tällä hetkellä jono työperusteisessa oleskeluluvassa. Ja jos nyt tarvitsisi rakennuksille töitä vaikkapa täällä Helsingin seudulla, niin 7 kuukauden päästä on pakkanen. Et meidän täytyy saada tämä nopeammaksi, ja sen prosessin helpottamisen osana olisi merkittävä etu, että me voitaisiin tässä tarveharkinnassa ainakin sujuvoittaa sitä, mihin mä uskon, että tämänkin hallituksen aikana voidaan edetä, mutta tällä hetkellä on vaikea nähdä perustetta, miksi sitä saatavuusharkintaa ylläpidetään. Meillähän edelleen tulisi olemaan se, että tarkistetaan työsopimus, että se on yleissitovan mukainen, ja että katsotaan sitten työnantajan aitous. Ja nämä palikat ei tietysti saatavuusharkinnan poistamisesta mihinkään poistu, eikä pidäkään poistaa. Työsuojelutarkastusta pitää vahvistaa nimenomaan, kun meillä kuitenkin ulkomaalaista työvoimaa on enemmän. Tässä täytyy toisaalta muistaa se, että kun puhutaan pakistanilaisista tai intialaisista koodaajista tai ulkomaalta tulleista rakennustyömiehistä, niin he usein kilpailevat nimenomaan hinnalla, mikä heijastuu suoraan suomalaisten vastaavan alan työntekijöiden työllisyyteen. Nämä nepalilaiset ovat hyvä esimerkki niin kuin tietynlaisesta menestystarinasta. Ihmisillä on varmaan se mielikuva, että kaikki tänne muuttavat nepalilaiset työskentelevät nepalilaisessa ravintolassa. Ja tavallaan tämä on niin kuin onnistunutta maahanmuuttoa, mutta tähän liittyy juuri niitä ongelmia, joihin muuallakin maailmassa on törmätty. Tai sanotaan Ruotsissa lähinnä, kun saatavuusharkinnasta on luovuttu, että työpaikoilla aletaan tehdä kauppaa lähtömaissa. Toisin sanoen myydään työpaikka siellä olevalle sukulaiselle tai kaverille. Hän tulee tänne, tekee erittäin pienellä palkalla töitä, usein jopa orjatyömäisissä olosuhteissa. Näitä on ollut paljon julkisuudessakin ja lyhentää sitä velkaansa työnantajalleen. Mutta kun meillä nyt on esimerkiksi siivoussala pääkaupunkiseudulla ja rakentamisen useimmat ammattihaarat on vapautettu saatavuusharkinnasta, niin sinänsä jos se avaisi oven lumetyöpaikoille ja tälle lähtömaa lumetyöpaikkamarkkinalle, niin se ei silloin odottaisi saatavuusharkinnan poistumista. Mitä Ruotsiin tulee, niin mulla on itse asiassa tässä Ruotsin tilintarkastusviraston raportti 1,5 vuoden takaa, ja kun Jussi on sanonut, että suurin osa siellä saatavuusharkinnan poistamisen jälkeen viimeisen 10 vuoden aikana on tullut muille kuin työvoimapula-aloille, niin tässä kyllä todetaan, että 60% on tullut työvoimapula-aloille, itse asiassa vain 20% ylitarjonta-aloille. Että totta kai siinä tulee monelle alalle ihmisiä, mutta kyllä se kuitenkin on ohjautunut aika paljon niillekin aloille, joissa siellä aidosti on ollut sitten pulaa ihmistä. Ruotsissahan ei ole yleissitovuutta työehtosopimuksissa, jolloin tämänkin raportin pääanalyysi koskee sitä, että miten voisi tarkemmin benchmarkata Ruotsissa alan työehtoja. Suomessa se olisi ja on tällä hetkelläkin yksinkertaisempaa. Jos miettii Migrin sivuille, niin siinä verrataan alan yleissitovaan työehtosopimukseen ja sitä kautta osa sitä valvonnasta. En tietysti sano, etteikö tässä ole lieveilmiöitä ja haasteita. Se on ihan selvää, että meillä on maailmalla paljon hankalampi
työmarkkinakulttuuri kuin Suomessa, ja sen takia tarvitaan valvontaa, mutta jälleen sanoisin, että jos siitä 30 000 olisi leikattu vaikka kolmannes jollain tiukennuksella pois, niin me oltaisiin suomalaiset tällä hetkellä hankalammassa tilanteessa meidän oman työllisyyskehityksen, meidän palveluiden rahoituksen kanssa kuin nyt. Palataan vielä, mikä se spesifi tiukennus olisi, jonka haluaisit tähän saatavuusharkintaan? No esimerkiksi se, että Suomeen tulee tällä hetkellä siivoojia ulkomailta, on kohtuullisen järjetön tilanne minun mielestäni, kun ottaa huomioon juuri sen, minkä sanoin äsken, että me elämme 500 miljoonan ihmisen sisämarkkinoilla. Meillä on monissa keskeisissä täällä jo olevissa maahanmuuttajaryhmissä erilaisin perustein tulleissa työllisyysaste alle 20%. Suomi on epäonnistunut maahanmuuttajien integroimisessa työmarkkinoille erittäin huonosti ja on odotettavissa, että jos tämän kaltainen maahanmuutto, siis kouluttamattomien tai vähän koulutettujen ihmisten maahanmuutto kaukaisista kulttuureista lisääntyy, niin ne ongelmatkin vaan moninkertaistuvat. Mä enemmänkin kehottaisin hyvää hallitusta panostamaan siihen, että Suomessa jo olevat työttömät maahanmuuttajat saataisiin töihin sen sijaan, että pyritään haalimaan lisää. Siihen pitää koittaakin panostaa, mutta haaste on kyllä se, että se miksi meillä näkyy, että Lähi-idästä Afrikasta tulleilla työllisyysaste on alempi, erityisesti naisilla, ja siihen pitää ehdottomasti kiinnittää huomiota ja panostaa siihen, niin on tietysti siinä, että siellä turvapaikanhaku kriteerinä korostuu. Työperäisesti tullaan Aasiasta, Yhdysvalloista, Venäjältäkin, ja näissä ryhmissä työllisyysaste on itse asiassa kantaväestöä korkeampi. Mutta siitä on toki Jussin kanssa samaa mieltä, että meillä on tämä meidän kotouttamisturva on liian passivoiva. Ja siihen pitäisi tehdä toimia. Sitä työministeri Lindströmin kanssa viimeksi eilen keskusteltiin, ja hyvä tahto on kyllä asiassa edetä. Mutta se ei riitä, että vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen todetaan se, miten tärkeää on maahanmuuttajien kotouttaminen, jos maahanmuuttajien kotoutuminen ei tosiasiassa nimenomaan mielekkäillä mittareilla tarkastajatona parane lainkaan. Ja huomautan, että kokoomus on ollut hallituksen vastuussa nyt viimeiset 7 vuotta. Että mitä ne ovat ne konkreettiset toimenpiteet puheiden lisäksi, jolla on edistetty hankalien maahanmuuttajaryhmien työllistymistä? Niin monissa tutkimuksissa todella käy ilmi, kun tätä tänäänkin selvitin, että vain se, että työmarkkinat on joustavat ja että kotoutuminen onnistuu, niin sitä työn tekemistä ja sitä hyötyä, mikä maahanmuuttajista voi työvoimana olla, niin saadaan ylös. No. Mitä no yksi hyvä esimerkki sille? On esimerkiksi se, että meillä on nyt tämmöinen tulosperusteinen kotoutusmalli, itse asiassa EPIKUS Oy, ja siinä on aika hyvä verrannollisuusryhmä, että ne arvotaan, ketkä sitten kuitenkin on TE-toimistolistoilla, ketkä tässä siitä ryhmästä, joka siihen on alun perin niin kuin allokoitu. Ja siinä on todettu, että tällä esimerkiksi 50% työllistyy 2 vuodessa, kun valitettavasti TE-toimistossa, siis muulla kuin työperusteellisella oleskelulla tulleista, niin luvut on moninkertaisesti huonommat. Että kyllä meillä siis ikään kuin kokoomuslaista työvoimapolitiikka yhdessä työministeri Lindströmin hyvien ponnistusten kanssa, niin kyllä nytkin tehdään. Mutta olen samaa mieltä, että tässä pitää vielä jäntevöittää toimintaa, ja meillä on myös eduskunnassa erityisesti vasemmisto kyllä ollut hyvin vastahankaa siinä, että saataisiin kotoutumistukea työhön ohjaavammaksi ja velvoittamaksi, että meidän ei pidä niin kuin kotouttaa työttömäksi, vaan töihin. Vakuuttaako sisäministerin kanta tässä, Jussi? Niin, tuleeko tekoja? Niin, tämä on se sama virsi, jota on tavallaan veisattu 90-luvun alusta lähtien, jolloin maahanmuutto nykyisessä merkityksessä Suomeen laajemmassa mitassa alkoi. Kaikki ovat samaa mieltä siitä, että kotouttamiseen panostaminen on tärkeää, mutta tämä ei vielä ole toimenpide. Siitä ei seuraa se, että kukaan kotoutuisi. Ensinnäkin painopistettä on nyt viimeisen 2 vuoden aikana selkeästi viety kuitenkin työperäiseen. Meillä on startup-viisumi, meillä on opiskelijoiden tutkijoiden viisumia helpotettu, meillä on yritetty helpottaa prosesseja työperäisellä oleskelulla, erityisesti sisäministeriön alueella. Ja se näkyy siinä, että itse asiassa meillä on 1,5-kertaistunut viime vuonna noin 7 000 työn perässä. Se oli 4 500 2013, ja et siihen painopistettä, joka on ehdottomasti sitä politiikkaa, mitä tehdään toiseksi, niin kyllä siellä on sitten turvapaikanhakijoinakin tulleiden ja koko maahanmuuttaja väestön osalta itse asiassa se on kuitenkin 60, kun on töissä, kun katsoo heidät kokonaisuutena. Ongelma on erityisesti sanotaan Lähi-idästä ja Afrikan alueet tulevat naiset. Siinä vaikuttaa siihen runsas lapsiluku, mutta siihen pitää myös tehdä. Siihen palataan. Nimenomaan ei pitäisi arvioida kokonaisuutena maahanmuuttoa, koska se ei muodosta mitään mielekästä kokonaisuutta. Siellä on tiettyjä hankalia alkuperämaita, tiettyjä haasteellisia maahanmuuttajaryhmiä. Tarveharkinnan kiristäminenhän osuisi heihin kaikkiin, myös aasialaisiin ja amerikkalaisiin. Kiitos. Nyt joudun keskeyttämään. Mielelläni jatkaisin ja toivottavasti jatkamme kotoutusteemalla kenties, koska tämäkin aihe oli tärkeä, johon päästimme. Kiitos teille molemmille. Kiitos.